se varmaan kohta tuolta saattaa mikastusta kuulua, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joskus olisi kyllä ihan hyvä muuttaa jonnekin erämökkiin keskellä ei mitään ja tehdä 17 ASMR päivässä. Levätä 16 päivää ja taas 17. No joo, täällä ollaan. Enisei. Ja tänään mä ajattelin vähän puhua kaikenlaista yleistä, mitä nyt mieleen tulee. Esitellä mun ton uuden avantoatun. Meillä on tällainen 4 mimmin porukka tästä meidän lähialueelta ja me ollaan ruvettu harrastamaan, tai minä rupesin aluksi harrastamaan avantointia viime talvena. Ja sit mä kutsuin nämä mun kaverit tästä alueelta mukaan ja kun me asutaan ja vierekkäin, niin aina yleensä nykyään saa pulahdus seuraa. Me ollaan ruvettu nyt jo käymään tuolla pulahtelemassa kylmässä vedessä, vaikka siellä ei niin kuin vielä jäätä olekaan. Eli ei voi nimittää avantouimiseksi, mutta kylmä vesi uimista me harrastetaan nyt niin kuin yhdessä. Ja se on jotenkin tosi hauskaa, kun on saanut seuraa sinne avantoon. Se menee paljon nopeammin ne minuutit siellä kylmän veden syleilyssä, kun tekee sen jonkun kanssa. Ja me ollaan kehitetty tätä meidän lajia sillä lailla, että me ollaan nyt päätetty hankkia tiimitakit. Tiimitakit on siis semmoset vähän niin kuin aamutakkityyppiset lämpimät takit, joissa mennään pulautamaan. Ne on kaikkein helpoin pukea ja riisua ja antaa lämpöä ja suojaa ja ne on nopeat ratkaisut tavallaan sen avannon jälkeen sitten päästä vaatteiden sisään ja lämpimään, kun meillä ei ole sen puukopin avainta ja nyt kun me ollaan tähän uradettu tähän harrastukseen, niin me mennään sinne joka tapauksessa niin kuin ilman mitään lämmön tuomaa turvaa, että pokkana vaan pulahdetaan siitä reunalta. Ja mä oon myös päättänyt, että ensi talvena sitten kun joku tosi kaunis kirpeä pakkaispäivä, niin me otetaan uimarenkaita ja kaikenlaisia niin kuin tavallaan, että kun hienot sateenvarjot, rinkit ja muut. Ja mennään sinne ottaa muutama omituinen valokuva sinne jorpakkoon. Sillä lailla, että voidaan niin kuin jotenkin ehkä teettää siitä jokaiselle tämmönen pieni printtivedos sitten seinälle. Ollut suomalaiset muikit uimarenkaineen, sateenvarjorenkkeineen ja uimahattuineen keskellä talvipakkasta. Joo, niin meillä on sellainen homma ja sitten mä myös lanseerasin tämmöisen hassuin hattukampanjan. Kun sä menet sinne avantoon, niin talvella on hyvä pitää joku hattu päässä, se niin kuin pitää pään lämpimänä siellä kaiken kylmyyden keskellä. Ja mä pidän aina silmät auki kirpputorella, kun mä käyn, että onko siellä jotain sopivia hassuja hattuja. Ja nyt mä löysin ihan täydellisen. Ottakaa hetki. Mä otan ne luurit nyt pois, että mä saan laitettua ton hatun päähän. Niin äänen tarkkailu loppuu nyt. Ja niille, jotka tässä vähän ihmettelee, niin kyllä. Tämmöistä pientä umpihulluutta esiintyy minussa. Noin. Hattu on niin hemmetin sateessa, mä huuhes tähän kuvaan. Vitsi, mä haluun nähdä niitten mun kavereita.
päässä sinne uimaan polskuttelupaikalle. Ja tarkkasilmäiset ovat siis nyt kyllä varmasti keksineet, että tämähän on siis sen Disneyn pahattaren hattu tai myssy, mikä ihme tää onkaan. Mutta tää on sen. Ja kuten huomaatte, niin mulla on aika tällainen matching liila silmämeikki. Tässä näyttää, kun olisi vaarinousut väärinpäin päässä. Suunnitelma, että mun
siis perusteli näin, että siellä tarvitaan häntä paikalle, nostamaan kuin palkin paikalle tai jotain muuta. Mutta mitä mä tässä kuuntelen, niin kyseessä taitaa kuitenkin olla enemmän se, että se miesten rentoutusviikonloppu. Ne oli menossa katsoa lätkämatsia ja saunovat ja ovat siellä sitten. Mutta toi on tosi tärkeä parisuhteessa, että antaa sen toisen ihmisen mennä vipottaa omia reittejänsä välillä. Se on yleensä parempi ihminen ja parempi isä sen jälkeen, kun hän on käynyt vähän olemassa itseksi. Eikä meillä ole oikeastaan kummankaan menoja niin kuin ikinä rajoitettu, että aina ollaan oltu vähän enemmän sellainen, että go go. Mun kaverit itse asiassa kokoontuu tänään tossa noin tunnin päästä tossa mun toisen kaverin luonne, joka asuu tässä samalla alueella kuin siellä on tämmönen, istutaan iltaa ja lapset saa puhuta omiaan tyyppinen lähestymistapa. Mä en vielä oikein tiedä, että millä kombolla mä sinne meen, että otanko mä lapsista mukaan niin kuin jonkun vai onko ihan keskenäni menossa. Lapsukainen.